Mik Ua. Ole hyvä. Juu, kiitos. Full concentration, täysi keskittyminen. Vasen täys pitkä 101. Oikea täys puol pitkä 4. Vasen M 6. Oikea eri 5. Vasen täys 150. Pikkunyppy ja vasen helppo 5. Joo. Vasen M yli 200. Oikea M älä 501. Oikea M yli 100. Vasen helppo yli, mene 150, huomio, oikea K yli sumppuun 3, vasen nopea 101. Lyhyt oikea K 31. Nyppy heti, oikea eri pitkä 3. Vasen M 61. Lyhyt vasen K 51. Oikea eri puol pitkä 5. Vasen M yli 71. Oikea M lyhyt 61. Vasen helppo yli 4. Lyhyt vasen K 3. Oikea M yli heti lyhyt vasen 5. Vasen M puol pitkä yli 6. Oikea helppo yli sumppuun 31. Oikea helppo yli 3. Nyppy heti oikea M 6. Vasen täys yli alussa 8. Vasen täys yli 9. Nyppy 3. Oikea helppo yli 4. Oikea helppo yli sumppuun kirraa. Oikea eri ja vasen K 2. Lyhyt oikea ja vasen K yli ja lyhyt oikea. Ei, tää vasen joku K tai joku. Lyhyt oikea ja vasen K yli ja lyhyt oikea 4. Oikea helppo yli 2. Vasen eri 3. Oikea helppo ja vasen helppo 31. Oikea M. Oikea M ja vasen helppo ja oikea täys yli 2. 131. Pitkä nyppy oikea laita. Ja vasen täys yli 5. Vasen helppo yli 2. Nyppy ja lyhyt vasen heti oikea täys 71. Oikea täys yli 3.
yli 3. Oikea täys yli 2. Oikea eripyöreä 5. Vasen helppo 5. Lyhyt oikea K yli 3. Pirun pitkä vasen M 3. Lyhyt vasen ja oikea helppo yli 51. Oikea helppo yli 5. Lyhyt oikea K yli 3. Hyppy 4. Vasen täys yli 51. Lyhyt vasen eri yli ja oikea helppo yli 5. Oikea helppo 51. Vasen M pidä ja oikea K 41. Vasen K yli 4. Lyhyt oikea K yli ja vasen helppo 4. Lyhyt oikea 31. Oikea nopea pyöreä jatkuu nyppy ja risteys oikea K ja vasen M yli 101. Nyppy heti. Oikea hidas, pitkä ja vasen täys 100. Nyppy 3. Vasen eri, puol pitkä 6. Oikea täys yli 8. Oikea M 3. Oikea eri yli lopussa 3. Vasen M pidä ja oikea K puol pitkä kirraa 3. Vasen nopea pyöreä 6. Nyppy ja vasen M yli lopussa 171. Oikea M puol pitkä 7. Odota, tässä on pitkä. Oikea puoli pitkä on tuolla. Joo, 7. Vasen eri 4. Nyppy ja oikea eri 4. Vasen täys yli 51. Pitkä vasen täys yli 2. Ja oikea M yli heittää 100. Nyppy, maali, 100. Yes! Tohon käteen. Se meni hyvin.